Tapas Bar Cafe Ole on espanjalaishenkisyydellään tehnyt suuren vaikutuksen seinäjokelaisiin. Keskustassa sijaitseva kahvila avasi ovensa asiakkailleen lokakuun alussa. Laajat aukioloajat ja anniskeluoikeudet mahdollistavat rentoa hengailua viihtyisissä tiloissa aina ilta myöhään saakka. Baarikahvila tarjoakin hyvän vaihtoehdon etkoille tai perinteiselle yökerholle. Joo, eli me ollaan haluttu tehdä tästä semmoinen mukava rentoutumispaikka, missä voi vähän syödä ja vähän juoda ja viettää aikaa vähän vaihtoehtona yökerholle tai perusravintolalle. Sana espanjalaisesta kahvilasta on kantautunut asiakkaiden korviin jo pelkästään puskaradion kautta yllättävän tehokkaasti. Ravintolaa pyörittävä nuori pari ei ole joutunut huolehtimaan asiakkaiden määrästä. Ihan muutama mainos laitettiin alkuun, mutta sen jälkeen kyllä ihan sana kiertänyt itsestään. Ole ei tyydy olemaan pelkkä kahvila, vaan pyrkii jatkuvasti kehittämään toimintaansa. Näistä päällimmäisenä uudistuksena sunnuntaisin alkaneet Ole House Sunday-illat. Niin, eli me haluttaisiin, että tämä menisi koko ajan enemmän siihen suuntaan, että täällä tapahtuisi, olisi niin kuin elävää musiikkia ja kenties joskus jotain draama, teatterijuttuja ja sillä tavalla, että tänne pystyisi tulla niin kuin nauttimaan myös taiteesta. Ja nyt meillä on alkanut noi sunnuntai-house-illat, jolloin täällä on aina DJ soittamassa semmoista vetkeitä house-musiikkia ja samalla voi syödä ja juoda. Ja myöskin sitten keskiviikkoisin meillä on aina live-musiikkia tässä, että vaihtuvien esiintyjien kanssa. Haluttaisiin ihmisiä paikalle nauttimaan siitäkin puolesta ja vapaa pääsy näihin iltoihin. Niin. Ravintola tarjoaa juomia ja pikkupurtavaa erittäin kilpailukykyiseen ja opiskelijaystävälliseen hintaan. Opiskelijat onkin huomioitu ravintolassa vaihtuvilla tarjouksilla sekä esiintymismahdollisuuksilla. Jos on jotain semmoisia pieniä porukoita, jotka haluavat esiintyä, niin meillä täällä on tilaa ja varmasti asiakaskunta tykkäisi tällaisesta. Halutaan sellaista puolta kehittää tässä ja lisäksi tosiaan opiskelijat huomioidaan meillä erilaisin juoma- ja ruokatarjouksin, jota voimassa, koko ajan voimassa olevia tarjouksia on pari, että niitä opiskelijat vaan hyödyntämään ja tulevaisuudessa kaikki ideat otetaan vastaan, että mielellään järjestellään vaikka peli-iltoja tai jotain teema-iltoja opiskelijoiden kanssa.